Kaupungin yhteinen lämpöakku. Mitä jos kesäauringon säteet voisi säilyä talven varalle ja se olisi vielä edullista? Vantaalle rakennettavaan maailman suurimpaan lämmön kausivarastoon saadaan talteen lämpöä yhden keskikokoisen kaupungin vuoden tarpeiden verran. Sen avulla tasataan säästä riippuvan energian kysynnän kausivaihteluja. Vaikka varasto on kooltaan valtava, merkittävin hyöty saadaan innovaatiosta, jonka avulla samaan tilavuuteen saadaan varastoitua tuplasti enemmän energiaa. Syvällä kalliossa veden massan aiheuttama luonnollinen paine mahdollistaa veden säilyttämisen 140-asteisena, mutta edelleen nestemäisenä. Vesi kuumennetaan kesän aikaisella hukkaenergialla, joka voidaan ottaa käyttöön talvella, kun fossiilitonta energiaa on vähemmän saatavilla. Ratkaisun avulla voimme luopua esimerkiksi maakaasusta, jota nyt joudumme käyttämään talvella. Koska energian tarpeeseen vastaaminen koskee koko ihmiskuntaa, on kehittämämme konsepti myös muiden käytettävissä. Kyseessä on avainteknologia tulevaisuuden joustavan lämpöjärjestelmän käyttöön otossa.